tuota tuolle motipoliisi. Joo, hei vaan rokaa, tuota motipoliisi. Mä melkein jään hänelle kiinni. En mä tee nyt vaikutusta siis. Mun neidin tyyli niin ihmeellinen, kun mitä tahansa hän loi tolleen. Oli sitten me kota värjätty tukkaa, niin sillä mimmillä ollaan ja tuuttaa. Jos oisit joskus sä muoni huipulla, niin tahtoisitko sä antamaan olla? Vai aikoisitko sä muihin vaikuttaa? Ja uudet kuumimmat trendit asettaa. Muoti tai muoti, sä ymmärrät sen. Te tuutte varmasti kuulemaan minusta vielä jonain päivänä. Kyllä, koska mä oon ehkä ne ei ansaitse mua vielä. Ehkä muotin maailma ei oo valmis. Jos tahdot muotin maailmaa ravistuttaa ja hienojen lehtien kansia kaunistuttaa, niin silloin tarvii sun tätä tehdä. Ja inspiroituneena antamaan mennä. On kajalit ja nää kontourit mun naamas, mut piikit vilkää te aivan rahassa. Ei hienot kuteet oo kaikki kaikessa, jos asenteesi on pojan mudassa. Joskus niin vaikeeta olla voikin. Mä haluun muotin suunnittelijaksi mut tuskin. Jos keskittyä en voi ollenkaan töihin, niin miten minusta vois tulla jotain muodin? Muotin tai muotin, sä ymmärrät hän sen. Muotin tai muotin, on niin monipuolinen. Ostan tyylikkäitä kuosia.